Joo, hyvä perjantaita vaan. Ihan loska keli. Kello on 9:30 aamulla. 2,5 astetta lämmintä. Mun on loska keli. Se onkin ihan hyvä, että ne ajaa nyt nää pois nää kaikki lumet täältä, ettei tää taas tuu semmonen, että pitää jäähakulla hakata. Se on ärsyttävää, kun pitää jäähakulla hakata. Joo. Ja nyt lähdetään kohti Linnanmäkeä. Aha, täällä on joku mittaamassa. En tiedä, meinaanko ne... Mikä ne muuten tekee? En tiedä. Se on niinku silloin olisi ollut joku kopterin ohjaa, mutta ihan se. Mitään kopteria ilmassa. No niin. Joo. Semmonen keli taas, että mä oon kyllä sit just sitä, mitä mä vihaan, nää loskakeli. Ja kyllä mun alaa yhtään tää loska. Tää on ihan hanurista koko loska. Ei oo kiva. Ja muuten kyllä ihan hyvä. Muuten ihan hyvä ilma, mutta tää loska nyt oikein vakuuta. Tää nyt ei oikein vakuuta mua tää loska. Kolme astetta lämmintä, lämpenee vaan. Vesivalo. Hyvä, nyt vesivalo, kun on plussa. Seuraava kopteri onkin sitten Mavic 2 Zoom. On sitten seuraava malli, mikä tulee. Tällähän ei voi tulla Mavic 2 normilla, niin voi. Tai mä oon ainakaan huomannut, voiko sillä zoomata. Mun mielestä sillä ei voi zoomata mitään. Ykkösellä pystyy. Mutta ykkösestä ei ollutkaan, kun se yksi versio vaan tehty.
heti tehty 2. Saa nähdä miten kolmosen laita on sit joskus varmaan, jos kolmonen tulee. Kolmonen varmaan on yksi versio. Se on melko todennäköisesti zoomilla varustettu kamera. Niin mä ainakin uskon. Tää oli vähän ihmeellinen tää kakkosen homma, kun piti 2 eri droonia väsätä. Se vähän ihmetyttää. Sekin on kunnon rahastuskeino toi. Se on vielä, jos kummatkin pitää niistä saada, että pitää olla zoom-malli, niin sehän on 2,5 tonnin keissi. Itse asiassa se voi olla hyvin nopea 3-4 tonnin keissi. Siihen lasketaan vielä tuo ohjaimen hinta mukaan, mikä on 6,5 sataa. Ja sit toi maksaa jotain 1400, toi Plymouth kompokitti, niin se on joku 1400 paukku. Se on pari tonni, se on 4 tonnia. Se on 4 tonttua pari kopteria, niin kyllä se on. Tietysti sillä 4 tonnillahan sais yhden Inspiren tai jonkun vastaava. Tietysti tässä odotetaan, että niiden hintakin vähän laskisi. Se on niin suolainen. Ilman kameraahan se olisi se pari tonnia suunnilleen se. Ensimmäinen versio vissiin, mutta sitten kun se täytyy laskea se kamera. Näissä nyt on tietysti, kun näissä on kiinteänä se kamera, mutta se on vähän huono juttu. Mä oon nyt huomannut ton, että se on, aina kun on kiinteitä noin, niin siitä lähtee koko kopteri lähtee huoltoon. Niinhän se on. Mutta taas noissa, missä jos kamera tilttaa tai ottaa, niin se on helppo ottaa se kamera irti ja vaihtaa toinen kamera. Niinhän se menee. Pasilassa. Ilmala. Sieltä messukeskukselle ja sit sieltä. Sit melkein ollaankin jo. Työkohteessa. No joo, kyllä tää perjantai-aamun avaus on ihan mukava tässä. Tänään tulee vielä niin saattaa tulla yksi video. Yksi video saattaa tulla vielä tänään. Tuo jouseammuntahomma katsotaan nyt. Oho. Kyllä oli aamulla kyllä vähän maha sekaisin. Tiedän mistä sekin oli, mutta kumminkin.
on ihan mukava, että tilaajiakin tulee lisää pikkuhiljaa. Ja nyt kaikki sitten tilaamaan, tilaajien kaverit ja muut, niin voisi sanoa, että tekisi siitä kanavaa ja saisi uusia naamojakin vielä lisää kanaville. Sitten kun keskenään tilailee kanavaa, niin siinä saa moni katsoja. Tai kanavan omistaja saa katsojia siinä. Niin. Sehän on ihan hyvä, että kyllähän se pienestään se lähtee liikkeelle. Jostainhan se on lähettävä. Eikä sitä kasvua aina voi heti ennustaa, niin ei sulla heti voi olla se 100 tilaajaa. Se on vaikeeta saada niitä tilaajia. Periaatteessa jos vaan tekee yhtä lajia noista, niin sitä suuremmalla todennäköisyydellä, koska niitähän on niin paljon, ketkä tekee sitä määrättyä juttua vaan. Että on joku kalastuskanava, ja sitten on joku normikanava, tai sitten on pelikanava. Ja tuo on joku blogikanava. Mutta mä nyt pyrin tekemään tässä omalla kanavalla silleen, että mä teen tälle yhdelle kanavalle mä linttaan kaikki. Mä en jaksa niinku alkaa tekemään mitään eri kanavia. Ne tulee sitten tälle kanavalle ne tilaajat. Se on selkeä meininki. Et kyllä mä pyrin pitämään sen paketin tässä yhdessä. Yhdessä niin se on mahdollisimman yksinkertaista ja simppeliä, kun pidetään yhdessä paikassa kaikki. Et ei lähetä poukkoilemaan. Muutenkin tietysti jos mä joudun monta kanavaa tekemään, niin ei sitä ikinä tiedä. Mutta näillä näkymin kyllä se on tää yksi kanava. Että. Mullahan joskus ne vanhat kanavat muutamat niin hakkeroitiin, että kyllähän mä näitä videoita on tehnyt jo 6-7 vuotta. Mullahan löytyy sieltä, mutta kun mä en saa käyttöön niitä. Siinä kävi vähän samalla lailla kuin se mun PS4 tilin kanssa. Kun se sieltä Sonyn puolelta tai jostain, niin lyötiin lintaan sen hommani. Se oli sit siinä. Ei sille voinut mitään. Siinä oli sit turha enää mitään kikkailla. Kun se meni, niin se meni. Siihenkin mä oon uudestaan tulos mukaan, mutta en mä siihen kyllä mitään erikseen mitään pelikanavaa tee varmaan. En ainakaan usko, että koska se, että jos se on vähän. Työlästä hommaa. Joo, tääkin on Pasilla onkin. Melkoisten rakennelmien kohteena. Kyllä tulee asema, tulee kyllä niin tukkoon tuo asema. Kämppiä ja muuta, että huhhuu. Saa nähdä. Se on joskus valmis, että mitä sekin on sitten. P-veturi, tervetuloa. Aika jännä, että oikein. Kouvolasta löytyy veturi ja täältä löytyy ainakin näköjään parkkihallin veturi. Kyllä niitä samalla nimellä näköjään monessa paikassa menee noita hommia. Se on kyllä jännä juttu. Tästä ei taas pääse kuin muutama auto. Nää on taas tämmöset valot, nää.
muutama auto vaan pääsee. Tässähän tätä kesällä tulee sitten, kesällä tulee varmaan enemmän niitä viikonloppuvideoitakin sitten. Mutta tää on nyt vähän tämmöstä tää. Mulla on niin paljon kaiken maailman editointihommia ja muita tohon työhön liittyen ja kaikkea mun pitää. Pitää kaiken maailman lentopäiväkirjaa ja muuta, niin tässä on viikonloput on kyllä niinku nyt pääasiassa huilimista varten. Ja sitten kun tuota siivoamistakin vielä jatkuu tossa. Saanut nyt se toimiston aika hyvin. Aika hyvin huomiin, mutta on siinä vielä hommaa. On siinä vielä hommia. Nyt kun se mun uusi kone tulee sieltä Jimsistä vielä tuohon. Sekin on vielä tota niin. Sieltä ja sitten piirtopöydät ja noin. Ja nythän mulla on nyt tosi Apple yksi läppäri. On sitten tuo iPhonein kanssa, kun mä en pysty, siinä on se Adobe, mä en tiedä, onko siinä Lightroom 6 muuten. Onko siinä, niin siinä pitäisi olla täys, kun se on täys Lightroom, niin siinä pitäisi olla noin samat. Mä pystyn niitä valokuvia muokkaamaan. Pystyn vaikka yhden kuvan tota, niin ympärille kasaa siihen päälle vaikka pieniä kuvia monta tai muuta, että mulla on nyt se meneillään. Täällä ei näe kyllä mitään. Tää on niin kirkas, että ei täällä näe yhtään mitään. Vihreillä noilla transporttereilla ja muilla tänne liikenteeseen. Mä nyt täytyy katsoa, olikohan tää nyt oikein tää hälytys tänne. Mä nyt jatkan tänne työmaalle. Mä nyt en tiedä, onko tää oikein hälytys. Täytyy nyt sitten katsoa näihin kuvia tunnelmiin. Täältä tähän.